Blood Angels, a.k.a. verienkelit, 9. legioona, ovat kuin imperiumin goottilaiset vampyyrirokkarit. He ovat ylpeitä, jaloja ja uskomattoman taitavia sotureita, mutta heillä on myös synkkä salaisuus, joka saa heidät juomaan vihollistensa verta ja repimään heidät kappaleiksi paljain käsin. Kyllä, kuulit oikein, he ovat avaruusvampyyrejä. Heidän perustajansa Sanguinius oli enkeliprinssi ja keisarin lempparipoika. Hän oli kaunis, voimakas ja viisas, ja hän opetti pojilleen taistelutaitoja ja kunniaa. Mutta sitten tapahtui se Horuksen harhaoppi ja Sanguinius kuoli Horuksen käsiin. Sanguiniuksen kuolema jätti Blood Angelsiin syvän haavan, joka ei ole parantunut vieläkään. Heidän geenisiemenensä on nääs viallinen, ja se aiheuttaa heille 2 kamalaa vaivaa. Punaista janoa ja mustaa raivoa. Kuulostaa ihan perjantai-illalta. Punainen jano on kuin ikuinen krapula, joka saa heidät himoitsemaan verta. He voivat hallita sitä suurimman osan ajasta, mutta joskus he menettävät kontrollia ja muuttuvat verenhimoisiksi pedoiksi. Heidän on pakko juoda vihollistensa verta tyydyttääkseen janonsa, ja se on aika sotkusta. Musta raivo on vielä pahempi. Se on kuin psykoottinen kohtaus, joka saa heidät muistamaan Sanguiniuksen kuoleman ja tuntemaan hänen tuskansa. He raivoavat hallitsemattomasti ja tappavat kaikki tieltään, ystävät ja viholliset. Ne Blood Angelsit, jotka joutuvat mustan raivon valtaan, liittyvät kuoleman komppaniaan. Heille puetaan mustat panssarit ja heidät lähetetään taisteluun, jossa he taistelevat kuolemaansa asti. Blood Angelsit ovat siis traaginen ja kiehtova chapteri. He ovat sankareita ja hirviöitä samaan aikaan. He taistelevat imperiumin puolesta, mutta heidän sisällään on pimeys, joka uhkaa tuhota heidät. Ja heidän tarinansa on täynnä verta ja kyyneleitä, ja lisää verta.